Ja tässä käydään myös kaksi. Ottelun voittaja ja semifinaaleihin etenee Tommi Räsänen, Hangon Hyrsti. Seuraavat ottelijat ovat kaksi, Jani Ranta Espoon takana ja Arturi Linna, GT10. Ja neljä menossa sinivöistä, sen pienellä on tullut Oskar Svels, Oulun kamppailuklubi vastaan Yly Suonen, Porin kamppailukeskus. Kakkone! Puolitoista!
4-5! Kaksi viis. Neljä nolla. Viisi. Ja Tatapilla 4, ottelu päättyy pillipihelykseen täyteen aikaan. Ja tästä ottelu voittajat tänne finaaliin ja hän on Pyry Suolen Porin Kamppailurheilukeskus. Ja Oskar Svels saa sarjassa pronssia.